Tässä nyt on yksivaiheinen kondensaattorimoottori 3 mikrofaradin konkalla. Sitten tuolla on pultti, joka on kääritty käämilankaa, kuparilankaa, mittaa magneettikenttää, eli virtaa tuosta moottorin staattorista. Ja se otetaan skoopille sitten, oscilloskoopille tuo näyttö, niin se on tuo sininen. Syöttöjännite on tuo valkoinen. Ja taajuusspektri näkyy tuossa punaisella, eli siellä on noita harmonisia. Harmonen näkyy tuossa, eli pari ruutua vähän alle, no pari ruutua. Muuta paljon ei näy siellä tällä hetkellä. Ja nyt on tarkoitus, että mä muutan tuon 3 mikrofaradin konkan niin 2 mikrofaradiin. Niin katsotaan miten tuolle virralle käy ja miten tuolle taajuusspektrille käy. Eli mä teen kytkennän tää nyt muutoksen. Nyt siinä on noin 2 mikroa, eli no sarja sanoo 3 ja 4 mikrofaradia. En ole laskenut sitä tarkkaa arvoa, mutta pienempi kuitenkin kuin alkuperäinen. Nähdään, että tuo säröytyy tuo syöttöjännite valkoinen. Virta pienenee, sininen niin pari ruutuun. Ja harmonisia aaltoja tulee heti huomattavasti enemmän ja voimakkaampia. Eli tuo tuottaa aika paljon häiriötä tuohon syöttöverkkoon. Ei käy täydellä teholla. Ja nyt mä teen vielä muutoksen, mä muutan pelkästään tuon 4 mikrofaradin käyttöön. Eli nostan sen alkuperäisen 3 mikrofaradin tuolta 4. Nähdään, että virta paranee, tuo säräytyminen loppuu tuosta syötöstä. Ja tuolta pitäisi noita harmonisia vähentyä tuosta syöttöjännitteestä. Muutan kytkennän. Lähti ihan eri lailla käyntiin tuolla 4 mikrolla tuo moottori. Virta on noussut 3 ruutuun, tuo sininen tuolla ylhäällä. Sitten tuo siniaalto syöttöjännite huomattavasti puhtaampi. Ja särötti on kavonnut tuolta taajuusspektristä ja syöttöjännitteestä. Ja virtakin, tuo sininen, niin se on lähempänä sitä siniaaltoa kuin semmoista sahalaitaa, mitä se äsken oli. Eli tuolla konkalla on tosi paljon merkitystä sen koolla, kuinka paljon ja kuinka tehokkaasti tuo moottori pyörii ja kuinka se tuottaa häiriötä verkkoon. Eli 1 mikron muutos 3 ylös tai alaspäin niin teki ihmeitä tuohon.